tässä kaikki nyt vaan hengiltä nopsan. Ja vittu tää shifti. Kuka vittu kehtaa kuolla? Teidän täytyy nyt uskoa vaan meikäläistä. Elikkä, Saku, sä olit navigaatiossa, eikö niin? Kyllä. Kyllä. Sut Mä lähdin Laurin kanssa sitä alas. Tässä vaiheessa Luukas kertoo teille uutisia. The giant horsecock weighs over 11 pounds. Mitä alas. Mä näin, että Toni oli tuossa mitä vittu oli tuo? Ketä nää äänestit? En kerro. No niin, eli sä äänestit mua. Mä näin, että Toni oli communicationissa ja mä menin siihen Sieltsiin tekemään sen tehtävä. Mä lähden sitä pois. Toni mun silmien nähen listii Lauri siinä. Teidän täytyy uskoa mua. Onko Tonilla Mä veikkaan Joni, että tässä on käynyt nyt silleen, että sä oot vaan... Ei vittu, sä oot Sä ei kerrot omasta... Sä ei kerrot nyt omaa teitä murhaa saatana! perspektiivistä. Onko Tonilla tohon mitään? Onko sulla tohon mitään? No joo, kerrohan se sun. No mä näin, kun mä Joni tuli sen. Mitä? Mä lähdin No, sen jos Mitä ei vittua nää jaot? No niin, kerro Toni sun tarina tästä. Ääntä väijätääkin vittu kaikki ääntä. Kerro Toni sun tarina nyt, mä haluan kuulla Se on sen. helppo, kun Kaikki heitetään haluaa molemmat kuulla. Juoksi ihan- navigaatilta päin. Sieltsi, mikä vittu onkaan. Joo, Missä vaiheessa navigaatiosta juoksit? joo. Mä tulin Turmialus. Okei. Se oli siinä kommunikaationsa. Lähin sieltä sitten takaisinpäin juoksemaan sieltiin. Mutta Joni tuli mua siinä vastaan. Jep. Ja Turumi sitten oli niin. Niin mähän sen tuossa taisin jo kertoa. Niin, mutta missä se siinä oli? Se oli siinä kommunikaatio-ovella. Mä näin, kun sä otit se sun 30-senttisen makhete ja pistit sen Laurin perseeseen. Vittu, Toni ei puhu mitään, kun se hihittelee tuolla. Joo, laittakaa mut pihalle. No tää on 50-50 kerjäämästä. No eikö se ole samalla, että molemmat? Siis, no voihan se olla joku shapeshifteri kunttikin ollut, mutta... No just Toni on se ollut siinä niin. Toni sua autolla sitä on kuveen jäänyt. Totta kyllä paskoja jätki. Alright. Sähän tietää nyt vai tää serosta ei oo. Katsotaan, laittakaa valot pois. Miksei kukaan painanut vittu nappia? Mä jaksan. Se, mitä? No jos on Joni ja Toni välillä ja se Joni ei ollut. No niin, mutta tää on se vitu No miksi se näytti muuttumissifteri. No kun mä olin tuolla valolla, että joku pistää valoa paljon, ei kukaan lähtenyt. Mutta Toni sanoi, että se oli siinä vieressä. No heitetään sitten se satanan tintsu pois. Se voi olla nyt sitten Saku, kuka vaan muuttu Toniksi. Joo, Saku. Saatana. Helvetti. Perkele. No en minä tänään tiedä. En mäkään. Se Toni on niin sitten vittu. Oho, no olin mä sittenkin väärässä. Hehe. Miksi vittu te äänestitte Jonia? Tuossa mun selitys kyllä ihan paska. Vittu.
Mun tehtävänä on... Mä päätän nyt, että mä menen koko ajan Mikon perässä. Mä seuraan sitä koko ajan. Vitu, saatana tuo admini, mä tapaan. IRL en oikeesti pelissä. Vittu. Sähköillä on yksi elektrikaali oikein. Tuo kyllä vittu venttaille tuo. Täällä Jerry venttaille. Tää. Missä kaikki oli? Minä, Toni, Miko oltiin kaikki elektrikaalisia ja mä lähdin sitten justiin pois. Joo, mä ja Toni oli mä ja Toni oltiin adminissa, mä katsoin sitä pöytää, niin yksi oli Weaponsilla, yksi oli Shieldillä, elektrikaalissa oli vissiin 1 tai 2. Niin Shield ja Navigator hyppäsi kahdesta niinku silleen venttas. Sitten mä katon lähistorake juoksee alaspäin. Tuli lähistorake alaspäin, katsoin, että tuli sieltä vasta, niin yksi suklaa kävelee vasta. Kävelin tonne Weaponsille niin ruumissa. Näinpä. Missä on Weaponssi? Oikein Miten ylä. se saatana... Panna täpillä kattoo. Panna täpillä annat kartta. Ei kun niin saatana. Joo. Ai se on tuolla. Niin, Niin se ruumisto oli tuolla. Joo, ja Shield ja Weapons, Navigaatorin välissä ventattiin ja Jerry käveli Storage, ja Shield ja Storage käytävällä vasta. Pakko antaa Taku tää valehtelee. ääni suklaalla. Joo. Ei edes anna mun puolustaa. Mitä vittu? Tätä reilua. Heti vaan heitetään autoa. Oli kyllä No mikä olisi ollut sun puolustautuminen tuo? Olin se minä.